Koitetaanko kiusaa Kingi? Ei näillä kudella. Tai siis voidaan, mutta on vähän tiukkaa kudeista. Koska siellä on ehkä saa. Alkoi seitin, koska on takia. Mä en käy. Tehdään silleen, että mä jään autosta, mä stannaan sen. Pate, meekö sitä takakautta tuolta? Pake, aja takakautta. Mä jään tässä niinku täällä puolella. Mä käyn stannaan se. Menee tässä. Pate menee takakautta. Mä näen kartan. Stannattu. Downattu. Tapettu. Siellä on täys tiimi. Nice! Me hoideltiin, hei. Nätti. Hei, munitions. Munitions. Aivan rynkyttää siihen. Se oli ehkä hienoin, mitä me ollaan ikinä tehty kolmista.